Pitkästä aikaa uusi video. Niinkin mediaseksikästä aiheesta päätin sitten tehdä kuin darts. Tuttavallisemmin bubitikka. Mä kerron nopeasti, ihan lyhyesti, minkä takia darts kiinnostaa mua, minkä takia mä oon tehnyt siitä videon. Mä oon itse pelannut dartsia nyt 2 vuotta. Parin kaverin kanssa me on käyty kerran viikossa 2 vuoden ajan pelaamassa dartsia. Heittämässä siis tikkaa bubissa. Joka kerta kun sinne lähtee, niin mua yhtä paljon hävettää kertoa niin töissä tai kotona, että mä oon menossa heittämään tikkaa. Mutta darts on kuitenkin laji, jolla on pitkä historia. Keskiajalla Briteissä kehittynyt laji, jota itse asiassa arvostetaan maailmalla aika paljon. Muun muassa vuonna 2000 4 miljoonaa brittiä katsoi dartsin MM-kisoja telkkarista. Darts näyttää maailmalla tällä hetkellä tältä. Would you please welcome a two-time winner of the Premier League and ladies and gentlemen, the reigning and defending two-time back-to-back champion of the world, the Flying Scotsman, Gary Anderson! Kohta mä näytän teille, miltä Suomi darts näyttää tällä hetkellä. Mutta sitä ennen vähän dartsista Suomessa. Kun sä katsot Wikipediasta tai mistä vaan, missä dartsia pelataan, niin Skandinavia ja Suomi mainitaan siellä aina vanavedessä heti Hollannin ja Englannin isojen dartsmaiden jälkeen. Suomi on myös pärjännyt dartsissa. Vuonna 1985 Suomi voitti Nations Cupissa Englannin, ehkä kaikkein suurimman dartsmaan. What a moment this could be. Hold on to your chairs. There's the winning dart. Finland have done it. That is quite unbelievable. England, the world champions, beaten by the complete underdogs in their first ever Nations Cup. It is the Finns who win, and that is the... No, tänä päivänä dartsin pelaajaluvut on kuitenkin laskussa. Kun sä käyt tuolla pelaamassa, niin et sä näe siellä 30-vuotiaita pelaajia juuri ollenkaan. Saatikaan alle sen ikäisiä. Pelaajamäärät on laskussa, vaikka dartsin taso on kuitenkin nousussa. Minkä takia pelaajamäärät laskee, niin se on aika helppo löytää selitys, kun hetken käy pelaamassa. Me on kavereiden kanssa käyty pelaamassa viikkokisoja. Viikkokisat on kisoja, joita darts-seurat järjestää baareissa ympäri Suomen. Me ollaan käyty Kalliossa Oivassa pelaamassa. Ja kun me käydään siellä, niin meitä sanotaan pojiksi. Ja ihan syystä, me ollaan aika paljon keski-iän alle. Syy sille, minkä takia mä teen videon just nyt, on se, että viime viikonloppuna pelattiin dartsin SM-kisat. Siis dartsin tärkein vuotuinen tapahtuma Suomessa, dartsin Suomen mestaruuskilpailu. No, nämä kisat pelattiin missäpä muualla kuin hotelli Vantaalla. Tämä on myös ensimmäinen video, jossa mä haastattelen jotakuta muuta. Mä pääsin haastattelemaan Kim Viljasta, Suomi dartsin kärkinimeä, ehkä Suomen parasta dartsin pelaajaa tällä hetkellä. Myös Viljasella oli aika selkeä näkemys siihen, minkä takia dartsin pelaajamäärät on laskussa. Mutta näillä alkusanoilla ja vielä sillä lisäyksellä, että videon ei ole tarkoitus loukata missään nimessä ketään. Kuten sanottu, dartsin taso on nousussa, eikä se ole dartsin pelaajien vika, että se laji ei houkuttele tällä hetkellä nuoria pelaajia. Halusin kuitenkin tehdä tämän videon, ehkä herättääkseni keskustelua siitä, missä darts menee, ja vähintäänkin näyttääkseni teille, miltä dartsin SM-kisat vuonna 2017 hotelli Vantaalla näytti. Eli nyt Vantaalle, Kim Viljasen haastatteluun ja dartsin maailmaan. Moro! Kauan sä oot pelannut? Mä oon liitossa, mä oon lisenssillä heittänyt 24 vuotta, 23 vuotta. Minkä takia? Minkä takia? Kiva laji. Mukava heittää.
miltä dartsi tänä päivänä Suomessa sun mielestä näyttää? No joo, siis miltä kannalta haluaa katsoa tietysti, mutta tasallistihan se on hyvä. Itse asiassa mun mielestä varmaan paras mitä on ollut, jos nyt vertaa vaikka 15-10 vuotta taaksepäin, niin kyllä Suomessa kovempi taso on, tai se on laajempi se taso tällä hetkellä. Siis pelaajia hirveästi vähemmän kuin joskus huippuvuosina on ollut, mutta tämän taso on mun mielestä huomattavasti parempi kuin aikaisemmin. Miss at bullseye for the big outshot. Definitely on now. He wants double top for the match with a flamboyant finish. A 120 out crowns the victory for Kim Viljanen of Finland. Mistä se johtuu, että pelaajia on niin paljon vähemmän? Niin, no sanotaan, että varmaan se on se ikuisuuskysymys, että aina näkyvyys on huono ja ei se paikat, missä heitetään, niin se on tietysti nuorison on hankala tulla esimerkiksi mukaan, jos viikkokisat on baareissa ja sitten tietysti kisat on hotelleissa. Ikäraja ei periaatteessa ole, että onhan junnusarjojakin heitetään, mutta se on ihan totta, että pikaheittäjien keski-ikä on varmaan jotain 40 plus. Että kyllähän tää on vanhempien ihmisten laji. Ehkä se lähtee sieltä baaritaustasta kuitenkin. Sinne on vaikea eksyä vahingossa, koska tauluja ei näe käytännössä muualla baareissa. Kyllä mä toivoisin, että olisi enemmän porukkaa ja ehkä semmoinen tietyn tapainen lajin siistiytyminen, en tiedä voiko sanoa siistiytyminen, mutta tavallaan että saisi lisää nuoria ja tulisi semmoista enemmän urheiluissa meininkin, mitä tuo Keski-Euroopassakin esimerkiksi on, että siellä on vähän yleisöäkin mukana ja se on tavallaan niin kuin tehdään tapahtuma siitä kisasta. Täällä se on vähän sitä, että heitetään ja pelataan pelit ja ei ole oikeastaan käytännössä yleisöä ollenkaan. Ja sä oot heittänyt Keski-Euroopassa Briteissä isoilla stakeilla, niin millainen se meininki siellä on? No on se aika erilaista, mitä voi kuvitella tavallaan, että se on niinku, tietysti PDC-puolella se on vielä niin erilaista, kun yleensä huutaa ja laulaa ja niillä on semmoiset omat juhlat siellä menossa koko ajan. Että Please welcome back from Finland for his third World Championship. Please welcome Kim Viljanen. katsoo just sitä tavallaan, että niinku, dartsihan lajina on vähän semmoinen, että tavallaan sitä ehkä hävetään tietyllä tapaa. Periaatteessa just, että siinä on se tietty niinku häpeämisen aspekti tavallaan, että se on just se baaritausta, koska se leimataan aina kaljajuonniksi ja semmoiseksi viinahuuruiseksi touhuksi. Ja osittain se onkin totta kai sitä niin siellä viikkoisatasolla voi olla sitä, osa heittää sen takia, että ne on käyvät tosi muutaman kaljan siellä ja sitten samalla heittää sitä tikkaa, koska se on kiva. Mutta ei niillä ole mitään niinku tavoitteita ikinä mihinkään. Mutta ne heittäjät, jotka esimerkiksi tavoittelee vaikka Euroopassa tai maailmalla, niin ei se nyt oikeastaan hirveästi viinakaan läträämistä varsinaisesti enää se homma, että et sä voi niin kun, ei sulla ole varaa, niin kun, jos sä haluat oikeasti menestyä, niin et sä voi niin kun, lähteä vaan ryppäämään kisoihin. Siis tämähän on tavallaan kuin iso perhe, siis sillä että kaikki tuntee toisensa ja niin kun, sä tiedät kaikki naamalta, mutta sä et välttämättä tiedä niin kun, nimiä tai tunnehenkilöt millään tavalla. Ja siis niin kun, se, että suurin osa, mä en varmaan tiedä, no sanotaan, että muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, mutta aika harvan tiedä, mitä ne tekee siviilissä esimerkiksi. Että tavallaan tää on niin kun ihan toinen maailma sille sun siviiliminälle vastakohta tavallaan, että sä pääset pois siitä arjesta. Sä tulet tänne, sä tunnet ne kaikki on niin kun, tavallaan siinä samassa hommassa mukana. Ne heittää tikkaa, ne on innostuneet samasta asiasta. Kaikki, niin kun, kaikki ajaa se sama semmoinen palo siihen peliin tavallaan. Niin, kaikilla on sama juttu, helppo jutella kaikkien kanssa ja sama henkistä porukkaa.